Siinä on, mitä mä löysin tuolta, kun mä nyt noita kaappeja tosiaan tyhjentelen ja muutan järjestystä makkarissa, mutta asiaan. Mä löysin tämmöisen laitteen. Kuka muistaa? Tämänlaisen laitteen löysin tuolta Saunavisio. Tää oli semmonen ennen Elisa Viihdettä ollut semmonen. No se oli kyllä tuote, mutta lähinnä niin kuin mä olin semmoisessa kokeiluryhmässä, mä olin siinä beetassa. Ja mä sain sitten Saunalahdelta tällaisen Elisalta siis. Ja nyt katsotaan, että mitä tää tapahtuu. Kun mä ajattelin laittaa tän nyt verkkoon. Päivittääköhän se tähän näin jonkun Elisa Viihde softan tai jotain. Mä en kyllä ihan usko. Mutta hei, sitä ei tiedä ennen kuin on testattu. Nyt mä käännän teidät ja saatte kuunnella Xboxin ääntä. Tässä on yksi kovalevyn kotelo, mikä tuolla resenoi. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. Noi. Sinne tuli jotain. Nyt siinä on kyllä toi. Oho, noin. Nyt siinä on kyllä niin vanha. Tää on kyllä Watsonin kautta tuleva. Mut joo, se on nyt kiinni. Sinne tulee Saunavision ohjelmi. Kyllä sit se on päällä. Katsotaan. No, se on päällä. Siellä on keltainen valo, vihreä valo. Käy välillä siinä. Eli yrittääköhän se siihen hakea joku? Osaakohan tää hakea jotain? Jaha, painetaan OK. Ei se nyt ole oikein, mutta se on ihan sama. Toimiikohan tää? Noin. Paina. Paina. Joo. No niin, huono signaali sanoo. Mutta tähän ei kyllä mun mielestä mennyt mitään Oliko mä kattonut kunnolla? Kyllähän tähän antenni menee. Kyllä tähän antenni menee, joo. Joo. Eli mä voisin ton antennin ottaa tosta ja laittaa sen siihen kiinni. Mut jotain se pystyy näyttää, että kyllä se niinku digiboksi näyttää oleva. Mut se palvelu nyt taitaa jäädä niin unholaan, että sitä ei oo enää olemassa. Verkkokaapeli siellä on kiinni kyllä, mut mitään ei näytä tapahtuvan. Laitan se antenni siihen, katsotaan mitä tapahtuu. Mä jatkan ihan kohta. No niin, nyt mä laitoin sinne sen antennin. Mutta toivottavasti se ei nyt ole mennyt poikki, koska mun on täällä sillä jatkojohto, kun mä vedin. Ei, kyllä se on kiinni. Tuolla pitäisi näkyä. Joo, kyllä se kiinni on. Ihan hyvin. Ja mitenkäs tää toimii tää meidän Saunavision? Hivenen likainen on kyllä, joo. Kuide. Mennään menuun. Päästäänkö me menuun? Katos vaan, herra jestas, täällähän on vaikka mitä. Mennään asetuksiin. Mennään etsimään niitä kanavia. Kanavahaku. Digitaalisia TV-kanavia haetaan. Tää osaa kummatkin. Jopa hienoa. Painetaan yksi. Meillä taitaa olla antenni. Löytääköhän sieltä? Siis tää on siis nyt sitten ihan digiboksina vaan. Se ei sitten ole mikään sen kummosempi. Siinä on Nessu Viihdettä. Hei, se löytää kanavia! Katsokaas! Alfa TV, mikä? Joo. Kyllä se sieltä löytää kanavia. Some TV, mitä helvetti? Mä en tosiaan joo televisio hirveämmin katsele, niin näistä kanavista, mitä täällä on, niin ei mitään ajua. 0700 deitti, jasso, semmonenkin. Varmaan hyviä kanavia tämmöiset. Televisio on laatua nykyaikana, eikö näin oo? Joo, kyllä siellä on nyt Saunavisio tulilla, herra jestas. Mut luulisit, että se haluaisi hakea siihen jonkun softapäivityksen, mutta ei niitä palvelimia varmaan pystyssä, kun saunavisio.fi ei ole enää olemassa, niin se on varmaan silleen tyhmästi koodattu sinne, että se IP:tä sitten hae, koska siellä saattaa sitten vastata jotain ihan muuta sitten sen IP:n takana.
Mutta voisi kuvitella, että jotain olisi tossa ja Elisa Viihteessä yhteistä, mutta kyllähän se Elisa Viihdekin on aika paljon muuttunut niistäkin alkuajoista. Joo, Saunavision pointtihan oli justiin se, että kun sä teet tallennuksia tällä näin, niin sä voit katsoa niitä tietokoneella. Et se oli ihan ehdoton juttu, että sieltä kautta pystyy niitä katselemaan. Mä en tiedä, jos pystyykö Elisas tekemään niin Elisa Viihteessä. Mutta tässä oli sellaisia kivoja juttuja, semmoisia nörtit arvostaa juttuja oli jonkun verran. Että näihin, mitä nyt on kaupallistettu, niin yleensähän ne riisutaan pois tai sitten ne lisätään sinne muualle johonkin asetuksien taakse piiloon. Mutta katsotaan nyt, minkälaista kuvaa me saadaan. Se ei antanut mulle Full HD:tä, mutta mä muistaisin näin, että tässä ei ole edes 1080i:tä, että tässä on 720 taitaa olla isoin, mitä tää tukee. Mutta sehän me nyt sitten nähdään, kun tämä on valmis. Estradi, mitä ihmeen kanavia? Hero, se on joku, siitä mä oon jonkun mainoksen nähnyt. 21, katos! Mistä, mikä tommonen painike on? Onko se niinku... Ja ei mulla ole tuommoista painiketta. Mikäköhän se? Aivan, okei. Okay. Sitten kanavia vaihtamaan. Tässä vaan. Mut tää ei oo mikään HD-kanava. Miten saadaanko tästä joku info? Joo, 16.9 se pystyy näyttämään jotain siitä, että... Lisää tietoa, punainen. Okei. Okay. Jaa, okei. Okay. Jesper Pääkkönen, aha. Onpas tää kovalla, saaks mä tästä hiljaiseksi tätä? Joo. Just, suomalaista laatuviihdettä oli siinä taas kerran. Saunavisio. Mennään sinne saunavisioon. Mun tunnukset ei varmaan... Palvelimen sisäkirjoittelun epäonnistui. Haluatko hyväksyä tämän varmenteen? Mites mä hyväksyn sen? Mä en pysty hyväksyä sitä. Painetaan tosta. Ei oo mitään hiirtä, ei oo kursoreita. Punainen. List. No ei tässä. Pip. Mitäköhän? Okei, onks mä nyt niinku jäänyt sit jumiin, kun... What? Okei, kyllä. Nyt se sit toimi. Anteeksi, mä en osaa kohdistaa, kun mä ihmettelen tätä juttua. Kyllä se kaikki niinku... Mitäköhän mä painan nyt se? Ai, mä painan Palvelimen sisäänkirjautumisen virhe. No se on varmasti totta. Se tuntuu, että sitä palvelinta ei ole olemassa. No ei varmaan ole. Saunavisio.fi. Koska tietenkin kun sä teet tällaisen softan, niin älä käytä niitä domain-neimejä. Käytä ihan suoraan IP:tä, koska silloin se ainakin löytyy sieltä. Mä en nyt tarkoita, että tässä pitäisi löytyä sieltä. Ei varmaan sitäkään enää ole, mutta niinku silleen yleisesti. Päästäis me nyt televisioon tästä? Päästään. Saadaanko me lista jostain? List. Sieltä näkyy nyt, mutta täällä ei ole yhtään HD-kanavaa, niinkö se on? Mikä on some-tv? Uskallanko mä painaa sitä? No. Tää on kyllä totta siitä somesta. Se on täysin pimeä paikka. Mitäs sitten? TV-opas. Se varmaan toimii jotenkin. Kyllä se, niin, no nyt se hakee tällä kanavalla. Painan taas keltana. Katos! Oikein kiva. Ja näpsäkästi toimii tää. Se nyt yrittää jotain. Yrittääköhän se tästä nyt niinku hakea sit sitä
sitä tallennetta sieltä. Et eihän sen tietenkään voi, ajansiirto ei käytettävissä, niin ei ole käytettävissä. Menu. Mites kuide? Tässä oli erilainen kuide. Joskus ainakin, mutta ei ole enää. Okei, viihdekeskus. Tuskin löytää mitään sieltä. Jaha, okei, selvä. Se voi jopa toimia. Tallenteeni. Mulla oli ihan älyttömästi siihen aikaan tallennuksia, mutta se oli vähän sen testaamisenkin takia, että siinä tehtiin kaikkea. Internet käynnissä. Paikallinen verkko. Oho. TV-kanavat 21. Virvare. Ohjelmisto. 2008. Syyskuu 30. Vaan se. Ihan on Mipsi 4KE. Se on joku heikko prosessori. Mutta on se vähän vanha, joo. 30. päivä 21.26 on tullut viimeisin softaversio tähän laitteeseen. Sen jälkeen ei varmaan hirveämmin enää tullut. Et sit tuli se Elisa Viihde tuli ja söi kaiken. Söi kaiken hauskan. Ja meiltäkin sit loppui tää palvelu ja meitä vaan kiitettiin kylmästi ja se oli siinä se. Joo, okei. Verkon asetukset. Pystykään sieltä painaa jotain? Mä en muista. NTP-inet. Täällä on jotain mun juttuja, joo. Toi NTP-inet on muuten hyvä aikapalvelin. Sitä ei hirveästi mainosteta, mutta se on kaikista nopein, mitä mä olen yhdyskäytävä. No joo, tuo käy kyllä. On mulla sielläkin. Mutta joo, ei tässä nyt enempää. Ai niin, tää oli kiva. Tää pystyy tätä signaalia näyttämään ja kertoo niistä tätä kaikkea juttuja. Näitähän kaikki normaali digiboksikin tekee, mutta mulla ei niitä ole itse asiassa ikinä ollut. Ainoastaan toi saunavisio. Missä sä oot? Tossa. Joo. Mut tämmönen kokeilu. Saunavisio on nyt minunkin puolestani virallisesti siis suljettu palvelu. Sitä ei enää ole. Katsokaa. No mä suosittelen Watsonia, koska Watsoni on aito IPTV. Se ei tarvi mitään hemmetin antenne. Ja kuten edelleen toi Elisa Viihde tarvii. Mä haluaisin sammuttaa tämän nyt. Joo, se sammu. Mut Xbox jotenkin tallentaa ton verran aina, että siihen jää toi kuva, mikä on viimeis ODMissa ollut. No nyt se lähti pois. No. Joo, semmonen testi tällä kertaa. Eipä muuta täältä tähän. Sinne serjätteisiin sitten päätyi meidän kaikkein pitämä saunavisioboksi. Eipä mulla sille enää mitään ihmeempää käyttöä ole, niin sinne joutaa. Muiden rojujen sekaan juhlimaan.